Gut. Hey, we can do this. Oh god. Anyway. Mitä tuut sä? Oh, I see you choosing the hard way. Se on mitä fit, mä sanoin niinku tuut sä, sit sä heität tulos. Hey, shut up, bitch! Tuo on kyyti. Ja fuck this, mä ajan pakoon. Hey, bitch! Mä ajan pakoon. I'm fit! Katse! Se on vanhus. Sit se menee, toi on mun dick and move, sit se vaan veet mun autolla pakoon. Fuck off. Mene nyt. Ai vittu. Painu helvettiin, lisää. Kato, meikä tekee glitchin, meikä tekee glitchin. Mennään. Hei, voiks te tulla, tulkaa hakemaan muut jakso. Ottakaa jakso. Fuck! Ei, ottakaa Aksu kyytiin! Ei jätetä, se on kyytiin, paska perse. Lisää! Onko faktis? Aksu, tee se! Ok, nyt lähtee saatana. Anna se ravi. Ei vitussa! Oh, fuck, juokse. Nyt on hyvä aika juosta pakko. Rantika! Pekka nummi, Pekka nummi, ota mut kyytiin, mene! Fuck you all this! Joo joo, meikä on kauppa tää pystys. Oi vaan, fuck se, okei! Joi vittää järjestää! Mä räjättänyt vittää! Engit, tulkaa kauppaa sisään, kauppaa sisään, kauppaa sisään, kauppaa sisään. Vittu, mulla on smokeja. Kato, vanhuskin pääs. Vanhuskin pääs tuttuun quickie varttiin. Miks te hakkaatte? Oh fuck, Aksu, et. Tuu nyt pois siin, tule nyt pois vaan. Tulkaa kiinni. Mennään. Tappokaa Pekka. Kaahattu, se murska. Meneks nilkka? Meneks nilkka? Ei ammu. Muis ei. Muis ei. Olla hyvä. Mitä muistit? Muis heitti Aksu pois siin. Ne ois karkeet. Kato muis heitti. Mennä. Älä vielä mee. Älä vielä mee. Yes. Lisää! Mitä mieltä sä olit muista äskeisestä? Sä kuulet mun kukaan! Ei, Aksu, lopeta, mä kuolen. Aksu, mä pystyn hengittämään. Sä putkasit mun säkeilylle. Puis putkas mun kerran säkeilylle, mä kuolin. Nyt tehdään rinki. Me tehdään rinki tolle. Tehdään rinki. Mistä tehdään rinki? Me hakataan tän paskaks kohta. Mä haluun, no niin, nyt. Mä heitän se maahan, niin hakatkaa se. Mä heitän se maahan. Mä heitän... Onko nopeesti? Oota, älkää vielä, nyt on hullut. Ei viitsi. No niin, tää kusita hommaa. Te hakkaatte toisiaan. Hakatkaa se! Muista! Mä selvisin. En mennä. Tää mun pränkki ei loppunut. Mä laitan pommin tähän ja mä ajan sen luo ja mä räjäytän se. Puhu mun mutsista. Sä puhut mun mutsista. Häh, mutta vittuhan. Lähetäänkö? Kiilasit sä mut snäkärillä. Jumalan kouha. Tulkaa kattoo mun kamaisenia. Tulkaa koppi.
Ota mun kielessä kohta nää. Kiva maisema. Mä kuolen. Kato, että poliisi meidän katto myös tätä. Me tuu, hei, me tuu. Onko tuo poliisi paskat housut? Kato, että se kävelee. Mitä se kävelee? Mitä se kävelee? Mitä se kävelee? Tää löytyy musta vanha mies, jolla on mokser vaan. Kattokaa, hei. Ei nyt pois. Kattokaa. Mä näen kaksi musta miestä uivan tuolla. Mikä tää harvinainen näkyy on? Et vittu koske mun kohdalla, fuck this! Mitä se on? Mä tuun siihen, mä muutan kuopeihin. Oho, mä otan kiinni, mä hakkaan sut kuolijaks. Sä kuolet siihen! Mulla on sen siellä! Perus vannumus, kato siellä se mielisairaan menee taas. Siellä se potilas menee, älä mene veteen! Voi viin. Kaiken vaivan jälkeen sä vittu heität takas tänne. Miks sä teit noin? Tiiotsä, mun ruudus näkyy mä peruutan, muhis oli lyömässä mulla. Sit näkyy silmän räpäyksessä, kaikki levii mun naama edestä. Tää haisee vanhalta. Kuolin siihen. Jätkä jäi ton vaunu alle. Sä jäit sinne vaunu alle. Miks se sydän petti? Miks toi yks roikkuu tossa? Toi yks on tuolla alla. Toi koira tuolla alla, se roikkuu tossa. Ei voi kätkä, ei voi. Oh fuck. Muis. Täällä ei ammuta. Ampuminen on kielletty täällä näin. Täällä saarella ei ammu. Okay, selvä. Ampuminen. Minä Baywatchin vahdin, että täällä ei ammuta enää yhtään ihmistä. Vai vittu. Älä syö sitä mentossa ja älä. Se ei oo mentos. Tuossa on mukaan. Nyt mennään sen vanhuksen perään. You will never get me alive. Mohis. Tää onks mitään helpoimaa vai? Mitä? Me voidaan tehdä tää vaikeavalla tavalla. Anna mä okay. Mennä. Sit lentiin. Mä tapaan teet kaikki tässä ennen, jos on miks, pakko. Miks mä olis voin ase kädessä? Mä voin tehdä mitään täällä. Mä voin ampua teet tässä nyt. Noni. Vittu. Me saatiin musta mies maahan. Ja sit mentiin määrään päähän. Siellä se on. Mä no niin. Nyt te muhis takasin hoitolaan. Toivottavasti oli hyvä, okay, toivottavasti oli hyvä reissu. Mä tapaan tuon. Voi vittu! Se oli minä. Se oli tehdä määränpää. Ei Rami, mene säkin. Aksu, näytitkö viimeisestä reissustasi? On. Tykkäsitkö viimeisestä reissustasi?